No niin, nyt on tää kuntotesti loppuun tehty ja loppuverittelyäkin ja nyt olisi hyvä jos illalla vielä sitten verittelette uudestaan. Sä et ehtinyt vielä veritellä ollenkaan, mutta pohkeet, reidet, ristiselkä veritellä. Se on tässäkin jo muutaman kerran tehdä, mutta niin se auttaa niin kuin seuraavaan päivään sitten huomattavasti, ei mene niin jumiin. Ja nyt kun tehtiin tämä alkutesti, niin ideanahan on se sitten, että puolen vuoden päästä tehtäisiin sitten se toinen testi, seurantatesti, onko mitään tapahtunut, oletteko te tehnyt mitään tällä välillä. Ja nyt se, mä syötän nämä tiedot nyt sinne nettiin teidän esitietolomakkeen pohjalta, niitä säkin käyt laittamassa sinne. Ja sieltä kautta tulee sitten niin kuin ohje siitä, että miten esimerkiksi voitte kuntoilla saavuttaaksenne paremman kunnon ja mihinkä se asettuu niin kuin sillä teidän asteikolla nyt sitten se teidän kunto. Ja mä annan tämän palautteen sitten kun tulee teille. Miltäs tuntui koko reissu? Eikä olisi mainita paikkaa. Oliko hyvä musiikki edes? Joo, musiikkielta. Niin. Tuntuuko rankalta? Ei, mutta suhteettomasti. Niin. Mä oon sieltä tullut pidemmän. Joo. No seuraavalla kerralla tehdä sen 2 tunnin testin. Eihän siinä sen kummempaa. No niin, ei muuta kuin lähdette kotiin ja pidätte itsensä lämpöisenä ja muistatte juoda, koska nestettä on kuitenkin haittunut vaikka kylmä ilma niin tässä hikoillessa. Ja venyttelette vielä illalla. Okei, kiitoksia teille. Kiitos. Moikka!